Jes, hei, onneksi olkoon teille kaikille, niin aika iso joukko oli tänne tunneliretkelle halukkaita, niin meidän Facebookissa taisi olla useita satoja hakemuksia siellä Lahden ja Hollolan kunnan sivuilla sieltä, ja varmaan paljon pidempi jono olisi ollut niin tunnelin tutustujia, jos se olisi ajankohta huomioiden mahdollista siellä, mutta tällä ryhmällä lähdetään nyt tuonne tunneliin hetken pätkän päästä tutustumaan sieltä. Mä oon Wikström Janne tuolta Väylävirastosta, ja sitten meillä on oppaani mun kollega hämäläisen JP täällä. Ja sitten meidän oikeastaan tämän Lahden puolen urakasta vastaava Kojon Tarjani valkoisessa kypärässä siellä, joka on koko tämän urakan aikana vastannut asukasviestinnästä ja muuten meidän tiedottamisesta. Me ollaan nyt oikeastaan niin kuin Liipolan tunnelin liikennepuomien kohdalla, eli tapahtuu tuolla tunnelissa mitä tahansa odottamatonta. Niin tässä meidän kohdalla olevat punaiset liikennevalot syttyy tienkäyttäjille ja automatiikka sulkee tämän tunnelin, pudottaa täältä puomit eteen, jolloin sitten niin kuin käytännössä jätetään tänne avoimeen tilaan sitten tienkäyttäjät ja jätetään pelastajille sitten tilaa tuonne tunneliin toimia sieltä. Ja kun päästään tuonne tunneliin sisälle käymään, niin siellä sitten katsotaan kaiken näköistä turvatekniikkaa. Kun oli kysymys niistä, että mitä uutta ja ihmeellistä tässä on tehty, niin tätä kannattaa tätä tunnelin reunapalkkia, mikä tässä betonitunneliosuuden otsassa kulkee, niin sitä kannattaa vähän katella. Se tekee aika monennäköistä mutkaa tuossa, kun se on betonista valettu, niin siellä on muottitimpureilla ollut melkoinen virittäminen, että se saatiin menemään kaarelle tuolta. Eli se lähtee tästä vaakatasosta ja sitten samanmuotoinen palkki kääntyy tuolla tunnelin otsassa pystyyn. Ja sitten taas samana valuna kääntyy uudestaan sinne vaakatasoon, niin siellä on melkoiset veneentekijät ollut, että toi muotti on saatu tehtyä. Sitten tosiaan täältä ihan alakulmasta, niin siellä oli betonipumpun liitin kiinni ja yhtenäisenä pumpattiin tonne muottiin betonit sieltä ja saatiin sitten ton näköinen, niin ne on aika komeen näköiset sieltä. Täällä tunnelissa on oikeastaan paljon niitä uusia erilaisia juttuja. Me on tehty noi tunnelin seinäalaosa-elementit, niin ne on aika vaaleita betonia, ne on kaikki tehty valkosementistä valamalla, niin silloin kaikki häiriötilanteet sitä vaaleita betonipintaa vasten, niin ne on paljon helpompia tienkäyttäjän huomata sieltä, että jos sinne jostain syystä jalankulkija eksyisi sinne tunneliin, siellä olisi tippunut jostain kuormasta jotain tavaroita sinne tai rikkoutuneen ajoneuvon kuljettaja lähtisi seikkailemaan siellä tunnelissa. Ja sitten myöskin kun tulee märät kelit, tietä suolataan, niin sitten suuaukkoalueella niin se valkobetoni, niin se ei tummu juurikaan, vaan se pysyy märkänäkin tuommoisena vaaleena sieltä. Sitten se tutkapohjainen häiriöhavaintojärjestelmä, se on ihan ensimmäinen Suomessa. Se on melko immuuni huonoille sääolosuhteille, valaistusvaihteluille. Se pystyy näkemään savun pölyn kaiken keskellä ne häiriötilanteet sieltä. Ja sitten tuolla oikeastaan tuon verhousrakenteen takana, niin meillä kulkee semmoinen tekniikan huoltokäytävä sieltä. Eli huoltomiehet pystyy käytännössä liikkumaan kulkematta tuolla liikennetilassa, niin kaikkien yhdyskäytävien väliä ja tekee sitä tekniikan huoltoa. Eli se varmistaa osaltaan sitä, että pystytään pitää niin tunnelit hyvin liikenteellä, eikä sitten semmoiset normaali kuukausihuollot niin ei häiritse tienkäyttäjiä. Niin kuin katsotte kattoon täällä, niin valtava määrä valaisimia sieltä. Nyt kun on ulkona pimeätä, niin täällä palaa aika minimivalaistus. Eli nyt meillä on suunnilleen 20 metrin välein yhdet valot päällä, mutta silloin kun on kirkas auringonpaiste, niin silloin nämä tosiaan kaikki valaisimet palaa tässä ja yritetään saada tähän sisäänajoaukolle yhtä kirkasta kuin tuolla ulkona, että ihmissilmät ei kauhean paljon sokeutuisi siitä, kun tullaan tunneliin sisälle ja sitten täällä niin kuin tottuisi tunnelin matkalla ja sitten valoihin menee tuonne loppua kohti ja se ulosajo aukoon, niin siellä ei ole sitten kuin yksittäisiä valaisimia. Jes, nyt tultiin semmoinen niin vajaa 250 metriä tänne tunnelin sisälle ja täällä on meidän ensimmäinen eli Liipolan Kouvolan suunnan ensimmäinen yhdyskäytävä. Siellä voi rohkeasti kurkata ovesta sisällekin sieltä. Mut nyt tosiaan niin kuin Liipolan itäisellä suuaukolla ollaan ja tähän tästä ei ole sitten enää kuin satoja metrejä tonne niin edessäpäin, niin siellähän on sitten nelostie, se avoinna oleva Kujala eri tasoliittymä, mistä sitten pääsee liittyy tuonne pohjoisen suuntaan nelostien kylkeen niihin kolmansille kaistoille ja sitten jatkamaan sieltä Joutjärven eri tasoliittymästä, niin sitten 12-tielle tai sitten Kujalasta nousemaan ylös ja sitten nelostielle etelän suuntaan kohti Helsinkiä. Mitäs oot mieltä reissusta? Oliko mukava?
sangen mielenkiintoinen. Sain paljon tietoa, jota olen itseltäni aikaisemmin kysellyt. Jees. Ja oliko mitään semmoista tosi yllättävää tietoa tässä reissussa? Kaikki on yllättävää. Siis tämä matka tunnelissa, se on yllättävää. Kaikkinen näin rensseleineen, mitä se sisältää, tämä tunneli. Ja olisi paljon vielä tarkempaa tietoa varmasti saatavissa, mutta aika on otettava sitten huomioon. Ja kun on monta kyselijää. Aivan. Kiitos. Kiitoksia. Mitäs mieltä olit tästä iltakävelyrenkistä? Kokemuksena erittäin mielenkiintoinen ja paljon sellaista asiaa, mitä ei muuten tietäisi, jos ei itse omin silmin näkisi. Osaatko sanoa jonkun, joka oli semmoinen? No esimerkiksi nuo kaikki turvalaitteet ja nuo kaikki tuommoiset, mitä tuonne on laitettu, niin ei tullut mieleenkään, että se on noin isolla tekniikalla tehty. Kiitos. Kiitos.